Vihreä sisäministeri sanoi, että on epäisänmaallista tehdä välikysymys rajaturvallisuudesta. Minä kerron teille kohta, mikä on epäisänmaallista. Tämän videon voitte jakaa kaikille. Tämä on tärkeä asia. Epäisänmaallista on se, että valmistellaan ehdotus, että paperittomat saa oleskeluluvan Suomessa. Niitä on 3000 tällä hetkellä. Mä kerron teille, mitä järkeä on yleensäkään hakea turvapaikkaa, jos sä kuitenkin saat sen jossain vaiheessa pakosta. Ensin sä haet turvapaikkaa, sit jos se hylätään, sä valitat hallinto-oikeuteen, jos se sielläkin hylätään, tässä rumpassa voi jo mennä pari vuotta ja silloin sä nautit täysiä etuja Suomessa. Sen jälkeen sä voit tehdä uuden hakemuksen sillä, että sä oot muuttunut kristinuskoon vaikka tai sun sukupuolimieltymys on muuttunut. Ja sitten alkaa sama rumba taas. Sitten sä haet turvapaikkaa ja jos et sä saa sitä, sä valitat taas siitä asiasta. Ja koko tässä voi mennä 2-4 vuotta ja koko ajan valtio kustantaa sun olemisen. Sen jälkeen, jos et saa saanut turvapaikkaa, niin susta tulee paperiton. Nyt sisäministeriö ehdottaa, että 3000 paperitonta turvapaikkaa, että niille myönnettäisiin oleskelulupa Suomeen. Mitä järkeä sitten koko tässä systeemissä on? Nehän voi sitten tulla rajalta sisään ja olla täällä vaan, kun ne kuitenkin pääsee tänne. Tämä on ihan älytön ajatus. Ja ihmeellisintä tässä on, että sisäministeriö valmistelee semmoisia asioita, joita ei ole käsitelty hallituksessa. Ensin ne valmisteli perheenyhdistämisasian, nyt ne on valmistellut tänään paperittomat, että ne saa oleskeluluvan. Perheenyhdistäminen, sekin oli huono juttu, koska silloin se menee lapsen etujen mukaisesti ja silloin salakuljetetaan lapsia ja sen jälkeen vanhemmat voi tulla, jos se edistää lasten oikeuksia. Ja sieltä voi tulla ihan ketä vaan. Eli kaksi tämmöistä esitystä on tehty. Miten hallitus voi toimia näin? Eikö nämä pitäisi nämä asiat ensin käsitellä hallituksessa ja sitten alkaa valmistelemaan niitä? Nyt se työ menee ihan hukkaan, jos ei näitä asioita hyväksytä edes hallituksessa. Tämä koko asia on epäisänmaallinen. Sä et voi turvapaikanhakijoita ottaa Suomeen millä hinnalla hyvänsä. Liike Nyt on tätä vastaan, tätä systeemiä. Jos turvapaikanhakemus on hylätty ja ihminen ei ole päässyt tänne, niin sitten se pitää poistaa maasta. Tämä on meidän idea tässä. Hallitus on sekaisin kuin seinäkello. Se on todistettu jo. Sieltä tulee kaiken maailman ehdotuksia koko ajan. Niitä ei valmistella, niitä ei hyväksytä hallituksessa. Ne lyödään julkisuuteen. Sitten puolet puolueista sanoo, että tämä ei käy. Maakuntavero eilen oli hyvä esimerkki. Li Andersson sanoi, että maakuntavero tulee varmasti, se on sovittu hallitusohjelmassa. Saarikko sanoi, että se ei tule. Pääministeri sanoi, että sitä valmistellaan. Tämmöistä tämä touhu on koko ajan. Kukaan ei tiedä, mitä tapahtuu, mikä tulee ja mikä ei tule.